Moikka! Mä oon Grönforsaradissa ja toimin Delicatessenillä henkilöstöjohtajana. Aloittanut ravintola-alalla jo 1993. Mä olen siis ravintoloitsija perheen lapsi ja kasvanut siellä blokkarista, tiskarista, ravintolatyöntekijäksi ja tarjoilijaksi ja ravintolapäälliköksi. Tehnyt HR-töitä jo parikymmentä vuotta ja alkujaan semmoinen hassusti tänne Delicatessenille siis päätynyt, että tuttu pyysi multa, että heillä ei ole HR ollenkaan ja he lähtee hakemaan sitten HR-toimintoja yritykseen ja siitä on about 8 vuotta aikaa ja tein heille sitten tämmöisen HR-koordinaattorin kuvauksen, että minkälaista HR sitten olisi ja sitten syvemmin kun tutustuin yritykseen, niin tuli itselle semmoinen olo, että hei, mä haluankin hakea työtä ja mennä sinne töihin, mutta että se HR-koordinaattorin työ ei ole se, mitä mä haluaisin tehdä, eikä oikeastaan se, mitä Delicatessen myöskään tarvitsee, vaan he tarvitsee henkilöstöjohtajan. Ja ilmoittauduin sitten mukaan hakuun ja minut sitten lopulta siihen myös valittiin. Nyt mä oon ollut siis tosiaan vajaa 8 vuotta talossa. No, tyypillinen työpäivä ei ole, tai se on, mutta se, että kalenteri menee hyvinkin monta kertaa uusiksi päivän aikana, että on to-do-listaa, mitkä siirtyy ja on tulipaloja, mitä sammutetaan ja toimipisteitä, missä tarvitaan apuja. Ja meillähän ei ole siis mitään toimistoja, missä me istutaan, vaan me ollaan täällä ravintolassa ja lähellä meidän henkilökuntaa ja asiakkaita. Varmasti paljon semmoisia asioita, mitä on oppinut matkan varrella, mutta varmasti selkein on se, että pitää oikeasti muistaa, että toistetaan, että vaikka se itselle tuntuisi siltä, että se on hyvinkin selvää ja asiat on järjestyksessä, niin ihmiset ymmärtää eri tavalla ja se, että viestintä oikeasti se on hyvin vaikea laji ja siinä pitää joka päivä oppia tekemään paremmin asioita. Delicatessenillä mun mielestä kaikkein parasta on oikeasti se, että täällä oikeasti välitetään henkilöstöstä ja se, että mä saan tehdä työtä sen eteen, että henkilöstö voi hyvin ja voidaan motivoida heitä ja sitä, että ymmärretään, että on myös elämää työn ulkopuolella ja on elämässä erilaisia päiviä ja tapahtumia, mitkä vaikuttaa ihmisten arkeen. Et se on kyllä mahtavaa, että omistajat antaa todella vapaat kädet toimia niiden asioiden kanssa. Arvot on sellaiset asiat, millä oikeasti johdetaan sitä päivittäistekemistä ja niistä tärkein on totta kai se välittäminen. No ihan ehdottomasti semmoinen mieleen painuvin tapahtuma on ollut se, että meillä joutuu Valkosaaren telakan vetäjä joutui yhtäkkiä henkilökohtaisista syistä lopettamaan ja siellä oli tulossa kesän kovimmat vedot ja meillä ei ollut sinne vetäjää, niin hyppäsin HR-saappaista sitten takaisin sinne cateringin ja tapahtumatuotannon ja vedin sitten siinä semmoiset torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai häät. Eli oli useammat häät, useammat morsiammet ja kukaan heistä ei asunut Suomessa, eli olivat tulleet jostakin muista maista, että takaisin tänne viettämään häitä, niin se oli kyllä semmoinen häärupeama silloin koronakesän jälkeen. Se meni? Se meni ihan loistavasti. Kaikki oli ihan äärettömän tyytyväisiä ja se mikä oli kiva, että mikä on aika harvinaista Suomessa häissä, että käytetään samoja rekvisiittoja tai muita, niin me yhdistettiin nämä hääseurueet ja morsiammet ja he teki yhteisen tavallaan suunnitelman, että jokainen oli yksilöllinen, mutta jokaisessa oli jotain sellaista samaa, joten sitten saatiin myös heille sitä säästöä siellä. Eli asiakkaan näkökulmasta meni myös kaikki ihan loistavasti. Meidän asiakkaat kehuu ihan ehdottomasti eniten meidän tunnelmaa ja tietenkin sitä meidän hyvää palvelua, mikä on aitoa, mutta myös sitä ihan älyttömän maukasta ja hyvää ruokaa. Delicatessen tekee tosi paljon asioita monilla eri tavoilla
mun mielestä kuin mitä muuten ravintola-alalla tehdään asioita. Mulla on itsellään paljon erilaisista asioista, ravintoloista, kokemuksesta. On niin kuin AC-ravintoloista, on tapahtumista, on rysäpaareista ja vaikka ja mistä. Suurimmaksi mä näen ehkä sen, että me halutaan olla suunnannäyttäjä koko alalle siinä, että vastuullisuus siellä niin kuin nuorten työntekijöiden palkkaamisessa, vaikeasti työllistyvien palkkaamisessa ja siellä, että oikeasti huomioidaan niiden ihmisten niin kuin omat lähtökohdat, niin se on niin kuin mun mielestä tosi tärkeää. Kyllä. No nuorten työntekijöiden palkkaamisessa esimerkiksi se, mitä me tehdään todella eri tavalla, on se, että meidän nuorimmat työntekijät on 13 ja tietenkin heidän pitää täyttää 14 kalenterivuonna, mutta heille maksetaan täyttä TESin mukaista palkkaa siitä työtehtävästä, mitä he tekevät, vaikka heille voitaisiin maksaa sitä 70% koululaisen palkkaa. Tai se, että meillä on palkkatuettuja työntekijöitä, niin heille kuuluu täysin samanlaiset edut ja palkat kuin meidän muullekin henkilöstölle. Me panostetaan todella paljon siihen perehdytykseen ja siihen, että myös meidän ulkopuoliset niin kuin ekstrafirmojen työntekijät, niin he kokee olevansa oikeasti osa delikatessenia, eikä sitä, että tulisi ikinä semmoinen olo, että hei, se on vaan joku ekstra, mitä on tosi monessa paikassa, mutta me saadaan paljon kiitosta siitä eri meidän yhteistyökumppaneilta ja sitä, että monet työntekijät haluaa tulla meille takaisin töihin, kun ovat käyneet sen ensimmäisen keikan tekemässä. Ruokarakkaus. Se on käsittämätön voima, mikä on yllättänyt, että se voi oikeasti niin vahvasti kaikkien yli rajojen niin yhdistää ja viedä eteenpäin. On se sitten kulttuurilliset erot, ikäerot, mistä tulet, mihin menet, mitä teet, mutta ruokarakkaus on se, mikä on oikeasti niin kuin meidän supervoima. Erityistä ylpeyttä mulle on aiheuttanut sellaiset asiat, kun nuorista tekijöistä, semmoisista, kenellä ei ole niin kuin vielä kokemusta, niin niistä kasvaa oikeasti ammattilaisia ja ne puhkee kukkaan niin kuin meidän kanssa. Ja sitten siitä, että ne meidän superammattilaiset oikeasti ohjaa niitä meidän nuoria ja niitä meidän niin kuin erityisiä työntekijöitä, niin se on kyllä sellainen, mikä oikeasti, niin kuin, mistä tunnen ylpeyttä joka päivä. Mä toivon sitä, että yritys jatkaa hyvää kasvukulkua ja mennään sinne, mikä meidän strategia on ja jatketaan sitä hyvää työtä, mitä tehdään ja ollaan oikeasti Suomen ja mahdollisesti jatkossa vaikka Suomen rajojen ulkopuolellakin niin suunnannäyttäjä siitä, että miten asioita voi tehdä oikeasti tunteella ja välittäen. Nyt mä lähden katsoa, että mitä meidän pizzaperjantai tarjoaa tuolla meidän ratamestarin lounaspöydässä. Siellä on huikeita herkkuja. Kävin jo maistelemassa vähän jälkiruokaa alkupalana, joten nyt mennään syömään ihan lounasta. Moikka!